Tarkoituksena olisi jutella hetki asiaa rokotusten haittavaikutuksista, ja nyt on paljon dioja ja mennään vauhdilla, ja ollaan sovittu Niina kanssa, ehkä mä saan vähän napistaa Niinan ajasta. No niin, mutta rokotteisiin ja rokottamiseen liittyvien haittavaikutusten tunteminen on tosiaan tämmöinen hyvin tärkeä osa myös näitä rokotusten parissa työskenteleviä ammattitaitoja, ja se on myös siis osa rokotusturvallisuutta. Ja meillä on tämmöisiä muutamia pääsääntöjä, jotka on hyvä muistaa. Ne tavanomaisimmat haittavaikutukset, eli odotettavissa olevat oireet, niin ne selviää yleensä siellä jo ennen myytilupaa edeltävissä tutkimuksissa. Minkälaisia kuumereaktioita ja paikallisreaktioita ja tällaisia on odotettavissa jostakin tietystä rokotteesta. Mutta sitten ne odottamattomat ja harvinaiset haittavaikutukset, ne voidaan havaita vasta sitten, kun rokote on otettu todella laajamittaisen käyttöön. Ja sitten jos meillä on semmoinen tilanne, että meillä on joku asia, jota muutenkin ilmenee väestössä. Ja sitten jos joku rokotteen aiheuttama lisäriski tämän niin kun tällaisen ilmiön esiintymisellä olisi vaikka, että 1 miljoonasta rokotetusta tulee joku erittäin harvinainen haittavaikutus, niin sen poimiminen ja löytäminen sieltä esille, niin pitää rokottaa 1 miljoonia ihmisiä saadaksemme nähdyksi, että tuleeko jotain lisää juuri niille rokotetuille verrattuna sitten vaikka niille, jotka eivät ole jotain tiettyä rokotetta saaneet. Niinpä sitä rokotteiden niin kun turvallisuutta seurataan aktiivisesti vielä sitten senkin jälkeen, kun ne on tullut markkinoille ja ne on tullut laajamittaiseen käyttöön. No, pitää muistaa myös tämmöinen pääsääntö, että kaikki rokotteisiin voi liittyä niitä haittavaikutuksia, mutta niitä esiintyy silti vain pienellä osalla rokotetuista. Ja sitten nämä rokotteen ominaisuudet vaikuttaa siihen, että minkälaisia oireita on odotettavissa sen rokottamisen jälkeen. No, valtaosa niistä rokottamisen jälkeen ilmenevistä oireista on lieviä ja ohimeneviä. Että se vakava välitön rokottamiseen liittyvä anafylaktinen reaktio on erittäin harvinainen, ja muutenkin ylipäätänsä vakavat haittavaikutukset ovat harvinaisia. Rokotustapahtumaan liittyneet oireet tai sitten tämä rokotuksen jälkeen ilmenneet oireet niin estää erittäin harvoin sen jatkorokottamisen. Se on hyvä myös muistaa. Mutta sitten se, että semmoinen tilanteiden asiallinen läpikäyminen ja selventäminen niin vähentää niitä turhia pelkoja esimerkiksi sitten niitä jatkorokotusten suhteen. Ja sitten on hyvä erottaa, että mikä nyt on rokotteeseen liittyvä asia ja mikä on sitten vaikka siihen rokotustapahtumaan liittyvä reaktio. Että se rokotettavahan saattaa jännittää sitä pistämistä ja voi siksi reagoida hyvinkin tällä kokonaisvaltaisesti itse siihen rokotustapahtumaan. Ja niinpä meillä on niitä paniikkityyppisiä reaktioita ja meillä on niitä poissalotyyppisiä kohtauksia rokottamisen yhteydessä. Meillä on pyörtymisiä ja niihin pyörtymisiin voi liittyä niitä kouristustyyppisiä tämmöisiä nykiviä tonisia kloonisia liikkeitä. Ne on vaarattomia ja häviää yleensä nopeasti. Eikä niitä tule sekoittaa mihinkään, nyt se sai epileptisen kohtauksen tai jotain tällaista. Että näitä pelkäämiseen liittyviä oireita ja tämmöisiä erilaisia pyörtymistilanteita ei pidä sikottaa siihen varsinaiseen anafylaksiaan. Ja näähän ei siis johdu siitä rokoteaineesta, vaan liittyy siihen pistostapahtumaan. Sitten on hyvä muistaa se, että kaikki oireet, jotka ilmenee rokottamisen jälkeen, ei välttämättä johdu siitä rokotteesta. Että joskus voi olla vain tämmöinen ajallinen satunnainen yhteys, eli jotain ilmenee sitten rokottamisen jälkeen, sillä ei ole mitään tekemistä sen rokottamisen kanssa. Mutta valmisten yhteenvedossa voidaan mainita siis myös sellaisia rokotuksen jälkeen ilmenneitä oireita, joita ei välttämättä ole niin kuin yhdistetty siihen rokotukseen. Mutta että ne on vaan pakko laittaa sinne ja valmistajat niin kuin myös varmistaa omaa selustaa sillä, että kaikki asiat mainitaan siellä valmisten yhteenvedossa, mitä vaan on raportoitu rokottamisen jälkeen. Huolimatta siitä, että onko varsinaisesti yhteyttä osoitettu tai ei. Niin se joskus tämän asian ymmärrettäväksi tekeminen voi olla semmoista aika haastavaa, että sitä luetaan sitä valmisteyhteenvetoa hyvin tarkasti ja sitten ihmetellään, että mitä nämä tarkoittaa. Eli se omat hyvät tämmöiset ajantasaiset tiedot niistä rokotevalmisteista ja rokottamisesta on ihan keskeisessä asemassa silloin, kun keskustellaan vaikkapa haittavaikutusriskeistä tai kun tutkitaan tai hoidetaan jotain rokottamisen jälkeen ilmennyttä oiretta tai kun ollaan tekemässä sitä jatkorokotuspäätöstä. Ja mistä se terveydenhuollon ammattilainen sai sitä lisätietoa, että kun se on aina se terveydenhuollon ammattilaisen vastuulla selvittää tilannetta ja antaa se tarvittava opastus sitten rokotetulle tai sen vanhemmalle, niin te saatte sitten sitä tietoa rokotusten haittavaikutusta, niiden hoitamisesta ja jatkorokotusohjeesta tai päätöksenteon tueksi kirjoitettua tekstiä, niin sitä on paljon se rokottaminen sivuston hyödyt haitat osiossa. Ja totta kai löytää sitten vielä rokotteiden kohdalta myös meidän sivustolta sitä tietoa. Ja sitten myös osa rokotteista on esitelty vain tuolla matkailijan terveysoppaassa. Ja sitten toki ovat myös ne valmisteyhteenvedot. Eli kertaalleen näytän tämän meidän rokottaminen etusivun. Ja kun siellä on se vauvan pää, niin siinä on se musta palkki. Ja siellä on tuo sana hyödyt ja haitat, niin sieltä löytyy kokonainen iso osio rokotusten haittavaikutuksesta ja kaikista ilmoituskäytännöistä ja kaikista mahdollista. Mutta myös rokotteet osiosta löytyy yksittäisten rokotteiden kohdalta hyvin paljon tärkeää tietoa teille. No, nettipalstalta poimittua.
Kurkkumätärokotuksen osalta poimin tämmöisen tekstin, että mä sain siitä rokotteesta sen kurkkumärän. Ja sitten jääkkäkouristusrokotteen osalta, niin mä sain siitä jääkkäkouristuksen, kun mulla oli ihan käsivarsi, ihan kipeä, koko niska ja kaikki. Mä olin ihan jäykkä, jos oli ihan kipeä. No mitä te sanoisitte näille henkilöille tästä rokotteesta? Tähän on nyt, meillä on käytössä kurkkumätä, jääkkäkouristus, tehotteet ja muut. Että se rokotteiden ominaisuuksien tunteminen on osa sitä ammattitaitoa. Että et nämä rokotteet, joissa on kurkkumätä ja jääkkäkouristuskomponentteja, ne ei sisällä eläviä taudinaiheuttajia. Ei niistä voi saada niitä tauteja, joita vastaan nämä rokotteet antaa suojaa. Eli mitä siellä on? Eli se D ja iso D, pikku D ja iso D, niin se on se kurkkumätä toksoidi. T ja iso T, jäykkäkoristustoksoidi. Ei siellä ole mitään kokonaisia bakteereja, pöpöjä aiheuttamassa nyt sitä jäykkäkoristusta siellä. Ja niin edelleen nämä eri osiot on mainittuna tuossa. Eli rokotteen ominaisuudet vaikuttavat myös siihen, että minkälaisia haittavaikutuksia niistä ei ole odotettavissa. Et silloin kun meillä on aina joku rokote, jossa on joko vankka kokonaisia tapettuja tai pilkottuja taudinaiheuttajia tai jotain taudinaiheuttajan pintarakenteja tai pintasokereja sisältäviä asioita tai toksoidia, niin ei niissä ole mitään elävää kokonaista pöpöä, mikä voisi sen taudin aiheuttaa. Eli tavanomaisen väärinkäsityksen voi helposti oikaista ihan tämmöisellä yksinkertaisella tiedolla. Ja kyllä se on ihan hirvittävän tärkeää oikaista niitä väärinkäsityksiä. Tämä taisi olla 2013, kun uutisoitiin tällaista uutista. Ja tämä uutinenhan jatkoi elämäänsä netin keskustelupalstolla ihan villinä. Ja se aiheuttaa semmoista turhaa epäilyä ja epävarmuutta. Meillä on siis pneumokokkirokote. Lapsi oli saanut ensimmäisen annoksen. Hän on ehtinyt sairastua pneumokokkitautiin. Ensimmäinen yksi annoshan ei anna vielä riittävää suojaa. Ja tämä lapsi menehtyi siis tämmöiseen yleistulehdukseen. Mutta sitten, kun maallikoille nämä asiat ei ole selvää, ja kun tällaisia myllytetään, niin kyllä sitä epävarmuutta voidaan siihen lisätä. No tämä tapaus poiki tälle toimittajalle julkisen sanan neuvoston langettavan tuomion, että tässä ihan selkeästi yleisöä houkuteltiin nostamaan lehti tunteita kohuttavalla väitteellä, jolle olisi pitänyt löytyä perusteet itse siitä jutusta, ja kohuotsikoille ei ollut mitään katetta. Mutta haittaahan tämä on aiheuttanut, ja mitä ihmiset muistaa tästä? Erilaisia harmillisia ilmiöitä, joihin teidänkin tulee olla valmius vastata. Eli tunnetaan ne rokotteet ja kerrotaan ja ohjataan. Mä oon itse ruvennut ajattelemaan, että mitä jos me otettaisiin ihan semmoinen käytäntö, että aina kun me annetaan jotain ei-elävää rokotetta, niin otetaan tavaksi muistuttaa, että tästä rokotteesta ei voi sitten saada näitä tauteja, mitä tällä rokotteella ehkäistään. Kaikki ei siis rokota, mutta rokottaminen on kyllä kaikkien asia. Et keneltä tahansa voidaan kysyä mielipidettä rokottamisesta tai jostain rokotteesta. Ja tehtävänä on terveydenhuollon ammattilaisella niin oikoa mahdollisia virhekäsityksiä, jos niihin törmää. Vaikka ei sit itse suoraan puuhailisi niiden rokotteiden parissa. Ja kun tämä rokotteiden koostumus on kyllä helposti katsottavissa, että just rokottaminen sivustolta rokotekohtaisesti, siellä on aina kerrottu, onko siellä läviä taudinaiheuttajia, eikö siellä ole mitään, ja mikä se on se vaikuttava aine siellä. Ja samoin siellä matkalleen terveysoppaassa tai sitten sieltä valmisteyhteenvedosta. Ja kun se ei ole se rokotteiden koostumus maallikolle itsestäänselvä, niin sitten se on se rokotusten parissa työskenteleminen, niin kuin täytyy hanskata sitä hommaa siinä välissä ja ymmärtää, että mitä se on. Eli kun meillä on siellä ne vaikuttavat aineet, ne antigeenit, niin joilla sitten halutaan herättää se puolustusjärjestelmä, niin ne voivat olla erityyppisiä, ja näissä täytyy osata myös niin kuin tavallaan puhua sen rokotettavan tai hänen vanhempansa kanssa. Ja sitten siellä vaikuttava-aineen lisäksi rokotteessa on näitä apuaineita, ja ne on välttämättömiä sen takia, että saadaan se rokote sopivaan koostumukseen tai sen vaikka hyvän tehon tai helpon käytön ja pitkän säilyvyyden takaamiseksi. On hyvä muistaa, että tärkein apuaine useimmiten on vesi, että siitä saadaan sitten semmoinen nestemäinen kiva lillua juttua, että annetaan sitten suun kautta tai sitten annetaan pistoksena tai muuten näin. Muita apunaiteet on sitten nämä tehosteaineet, eli adjuvantit, siellä voi olla säilytysaineita, emulgaattoreita, stabiliointiaineita ja pH-indikaattoreita. Ja sitten siellä on, myös voi olla tämmöisiä niin sanottuja tuotantoprosessin jäämiä. Mutta niiden pitoisuus lopullisen rokoteaineessa on niinku erittäin pieni laimentumisen ja puhdistumisvaiheen jälkeen. Ja puhutaan tämmöisistä nanogrammoista. Ja niillä ei käytännössä ole mitään merkitystä. Ja tässä on ehkä tämmöinen auttavia lukuja vähän havainnollistamiseen esitettynä. Eli ne apuaineet on siellä milligrammoissa ja jäämät on sitten jo mikro- tai nanogrammoissa tai sen alle.
Eli puhutaan sellaisista pitoisuuksista, noissa jäämiset, joita ei välttämättä aina voida edes siis mitata. Mutta se ongelma on siinä, että valmisteyhteenvedossa on mainittu useimmiten vain aineet, ei mitään määriä. Ja sitten erityisesti aiemmin monellakin valmistajalla oli tapana apuainekohdassa saattaa luetella sellaisia aineita myös, jotta rokoteannos loppujen lopuksi oli vain jääminen. Ja se koostumuksen tunteminen auttaa erilaisissa rokotuspäätöksen tekemisissä, että nämä jäämät just nimenomaan on saatettu, että siellä vaikka valmistuyhteenvedossa sanotaan vasta-aiheeksi joku yliherkkyys jollekin rokotetuotannossa käytetylle aineelle, ja sitten siellä ei olekaan enää vain joku ihan häviävän pieniä määriä tai ei ole mitattavissa olevia määriä. Ja tavallaan aina pitää miettiä, että jos ihmisellä olisi joku valmiiksi, joku allergia jotakin ainetta kohtaan, että mikä sen merkitys oikeasti on, että jos sitä on siellä vain jääminä, niin aina joudutaan suhteuttamaan niitä asioita, mutta yleensä jäämistä ei ole haittaa esimerkiksi kyseiselle aineelle allergiselle eri henkilölle, koska ne on niin pieniä. Mutta yksilöllisiä rokotuspäätöksiä aina tehdään ja aina mietitään sitä suhteutta, että onko jostakin mahdollista tulla joku vakava reaktio. Ja milloin sitten, että jos ajatellaan, että olisi oikein tärkeää saada tämä rokote, niin sitten mennään rokottamaan. Mutta voidaan vaikka nostaa sitä rokotusturvallisuustasoa. Rokotetaan jossain sairaalan poliklinikalla tai seurataan rokotettua normaalista poiketen vähän pidempi aika, tunti, kaksi. Pärjätään aika pitkälle näillä. No sitten siellä rokotteissa on esimerkiksi vaikka tehon takia tai jonkun turvallisuuden takamiseksi, niin voi olla pieniä määriä joko tehosteaineita. Kaikissa rokotteissahan ei sit ole tehosteaineita. Voi olla apu- tai säilöntäaineita. Ne ei ole pieninä määrinä annettuna ihmisille myrkyisiä, koska tuolla netissä surfatessa ihmiset voi niin kun nähdä tämmöisiä alumiiniomyrkkyjä ja rokotteissa on alumiinia, ne ovat myrkyllisiä tällaista. Et ihminen saa huomattavasti suurempia määriä samoja aineita, vaikkapa nyt sitten alumiinia tai sitten formaldehydia, niin normaalista elinympäristöstä. Et liikennepäästöt, huone, ilma, ruoka, juoma, elinmaito. No formaldehydistä sen verran, että tätä nykyään oikeastaan, niin kuin jos mä ajattelen Suomessa markkinoilla olevia rokotteita, niin joissakin rokotteissa voi olla jääminä tästä tuotantoprosessista. Ja näillä jäämillä ei käytännössä ole oikeastaan merkitystä. Erityisesti jos joku niin kuin vouhkaa jotenkin tästä formaldehydistä jostain syystä, niin nyt kannattaa muistaa se, että se ympäristösaanti on huomattavasti isompaa, että kosmetiikka, vaateteollisuus, ilman epäpuhtaudet, tupakointi. Ja sitten tässä formaldehydiallergiassa on käytännössä katsoen aina kyse tämmöisestä viivästyneestä tyyppi 4 yliherkyydestä, ja se ei lisää riskiä sitten saada sitä vakavaa välitöntä allergista reaktiota siitä rokotteesta. No sitten alumiiniyhdisteet tehosteaineena, että se alumiini on maapallon tämmöinen kolmanneksi yleisin alkuaine, ja sitä on vedessä, maassa, ilmassa, ruoassa, hygienituotteessa. Te ette voi välttyä alumiinilta, te syötätte, juotte, porskutatte sen alumiinin kanssa täällä aivan tyynesti. Ja me saadaan ihan siihen alumiinia elimistön päivittäin ehkä 5-15 milligrammaa. Ja sille on määritelty omat turvalliset tasot. Ja rokotteen yhdessä annoksessa rokotetta, jossa nyt ylipäätänsä olisi tehosteaineena alumiini käytetty, niin sitä on alle 0,5 mikrogrammaa per rokoteannos. Ei tämä mitään serumin alumiinitasoja nosta eikä kuormita elimistöä. Ja näitä rokotteissa näitä alumiinisuoloja on käytetty jo 1920-luvulta lähtien. No sitten ihan pieni vilaus tänne vanhaan vielä tänne tiomersaalipuolelle, että sitähän on käytetty ja käytetään edelleen tuo maailmalla säilytysaineiden joissakin rokotteissa. Silloin varsinkin kun puhutaan moniannospulloista ja tarvitaan tämmöistä, että se rokote säilyy ja pysyy kontaminoitumattomana ja näin poispäin. Mutta tämäkin tämä tiomersaali on eri kuin ruoan mukana saatava ravintokeskustus, semmoinen rikastuva elimistön kumuloituvampi elohopea. Ja sitten tämä yhden rokoteannoksen tiomersaalimäärä on taas jälleen täysin merkityksetön verrattuna siihen, mitä saadaan ympäristöstä. Nyt sitten ihan, jos joku nyt sitä kyselee tiomersaaliasioita, niin meillä ei ole, siis itse asiassa meillä ei ole tällä hetkellä missään Suomessa markkinoilla olevassa rokotteessa ei ole edes tiomersaalia. No, sitten kun siellä nettimaailmassa ihmiset pyörii, niin edelleen siellä netin kiusallinen ominaisuus on se, että kun sä kerran käyt jollain tietyn tyyppisellä verkkosivulla, niin sitten sulle ohjataan samantyyppisiä aihepiirejä ja verkkosivuja, ja sitten sä olet siellä suossa katselemassa kaikenlaista. Ja sitten jos ei ole tietotaitoa, niin voi olla, että sieltä hätääntyy. Ja ehkä yksi isoin tämmöinen tyyppiesimerkki on ollut tämä Wakefieldin julkaisu MP-rokotteen asiasta tähän yhteydestä tähän autismiin. Ja vaikka siinä kesti tosi kauan ennen kuin Lancet veti tämän artikkelin pois, mutta se suuri vahinko tavallaan oli jo ehtinyt tapahtua. Ja kyllähän tämä ehtisi vaikuttaa Euroopan tasolla tähän rokotusasioihin. Että eihän tämä nyt tietenkään yksin selitä sitä Euroopan velloneita tuhkarokkoepidemioita tässä viimekin siinä vuosina. Mutta on selvästi siis yksi siihen vaikuttanut tekijä. Että kun me nähtiin Ampäivän luennosta, miten tärkeää MP-rokotteessa on se kattavuus, jotta voidaan tuhkarokko pitää pois,
pois, niin, niin kyllä tämä on ollut semmoinen, joka on vaikuttanut asiaan. Mutta jos joku nyt jälleen tätä sitten jostain on jossakin törmännyt, niin, niin MP-rokotuksella ei sitä yhteyttä siihen autismiin ole. Että meillä on isoja tämmöisiä eri maissa tehtyjä laajoja tutkimuksia, nämä ei tue mitenkään tätä väitettä tästä yhteydestä. Mutta se on ihan ymmärrettävää, että ihmiset niin kuin miettii tällaisia, kun autismin niin kuin syy ja synty on ollut epäselvä ja muuta. Että ne alkaa samassa vaiheessa niitä diagnosoida niitä oireita, kun just on annettu rokotteita. Silloin ihmiset miettii, että voisiko näillä olla jotain yhteyttä. Mutta rokotuksissa ja autismissa on kyse ihan kahdesta erillisestä tapahtumasta, jotka ajattuu samaan ikäkauteen. Ja sama juttu, että myöskään sillä tiomersalilla ei ole sitä yhteyttä siihen autismiin. Että tiomersali on niin poistettu pikkulasten rokotuksista 2000-luvulla ja ei meillä ole autismidiagnoosien määrässä tapahtunut mitään, ei mitään vähenemistä. Jos se olisi merkittävä niin kuin autismin aiheuttaja, poistetaan se sieltä rokotteista. Me annetaan miljoonia ja miljoonia annoksia rokotteita niin ympäri maailmaa, niin jotain olisi pitänyt näkyä. Mutta sitten, joka haluaa enemmän vielä tutustua, niin on semmoinen hyvä artikkeli autismiasioista ja tiomersalista ja MPR-asioista ja muista, niin tämä Paul Offitin julkaisema artikkeli, joka linkki löytyy tuosta. Ja sitten mä muistutan taas näin päin, että kun hörhötetään jotain tiettyjen asioiden yhteyttä, niin kyllä se oikeasti ja todellisuudessa se niin kun, haittojen riski on siellä sairastettujen tautien puolella. Ja just tämä MPR-rokotus toimii hyvänä esimerkkinä siitä, että jos mä ajatellaan, että minkälaisia jälkitauteja ja komplikaatioita on itse sairastetun tuhkarokon jälkeen versus MPR-rokotteen jälkeen. Tässä on sikotaudista samat asiat, samanlaisia. Et jos katsotte, niin missä ne riskit oikeasti on. Ja sama juttu vihurirokkoasiasta, että kun sairastaa oikean aidon vihurirokon, niin sanotusti verrattuna otettuna MPR-rokotteeseen. Mutta on hyvä siis tosiaan, että meillä on niitä huhuja, pyörityksiä ja muita, ja niihin pitää osata valmistautua ja osata vastata asioita, niin on totta kai täytyy myös sitten tietää ne oikeat tämmöiset, että meillä on rokotteilla erilaisia kullekin tyypillisiä haittavaikutuksia, joita ilmaantuu siis vain osalle rokotetuista. Ja kun me kerrotaan niistä haittavaikutuksista, niistä odotettavista olevista oireista niin rokotettavalta tai vanhemmalle, niin silloin ne ei tule yllätyksenä, niihin voi varautua, ne vältetään tämmöisiä turhia pelästymisiä, harmistumisia ja väärinkäsityksiä. Ja sitten kaiken lisäksi vielä, että sitten rokotettu ja hänen vanhempansa osaa toimia, jos jotain oireita ilmenisi. Eli se on siis tavallaan myös tämmöinen osa tätä rokoteturvallisuutta. Ja on hyvä opastaa rokotettu, että milloin sitten vanhemman tai rokotetun täytyisi ottaa yhteyttä. Että jos ilmenee jotain epätavallisen voimakkaita oireita tai jotain semmoista odotettavissa olevista oireista poikkeavia oireita. Ja sitten pitää kertoa niistä mahdollisista harvinaisista haittavaikutuksista ja riskistä ja siitä, milloin on niin kuin tarpeen ottaa yhteyttä ja hakeutua lääkäriin. Eli yksi kulmakivi myös tässä, kun me puhuttiin aamupäivällä sitä rokotusten järjestämisessä huomioitavissa asioista ja tällaista, niin laadukkaaseen rokotustoimintaan kuuluu myös se, että siellä aina sillä rokotetulla tai hänen vanhemmalla on mahdollisuus olla yhteydessä takaisin siihen pisteeseen, missä rokote on annettu. No, odotettavissa olevista oireista ihan lyhkäisesti, eli ihan tätä peruskauraa, että ne, jotka sisältää eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia, voi aiheuttaa tämmöisiä rokotteella estettävän taudin kaltaisia lieviä oireita. Ja tässäkin se asiallisen tiedon antaminen hälventää turhia pelkoja ja näin poispäin. Että jos me ajatellaan tämän MPR-rokotetta, niin ensimmäinen annos, niin tietylle prosentille tulee lieviä oireita, mutta ne on huomattavasti lievempiä kuin varsinaisen taudinaiheuttajan aiheuttamat. Ja näitähän oireita voi aina lievittää, ne häviää, ja nämä ei estä jatkorokottamista. MPR:n suhteen kannattaa muistaa, että kakkosannoksesta ei yleensä niitä edes tule. No, odotettavissa olevista oireista tavallisin on ehkä tämä paikallisreaktio rokotusrajassa, ja minkä tahansa pistettävä rokotteen jälkeen niin voi tulla, mutta tyypillisimmin tätä nähdään niillä ihmisillä, joilla esimerkiksi on useita annoksia jääkkäkouristurokotuksia, kulkumäärokoteosion niin sisältäviä rokotuksia annettuna. No, myös pneumokokkirokotteiden jälkeen nähdään laajoja paikallisreaktioita. Siinäkin on tärkeää vaan, että osaa ohjata sen, että miten sitä hoidetaan. Ja tämähän ei siis, vaikka se kuva voisi näyttää tuolta ja tässä miettiä, että onko nyt jotain ihottumaa mukana siinä ja muuta häiritsemässä sitä, niin ei tarkoita allergiaa, siellä ei tarvita mikrobilääkitystä, se ei tarkoita selluliittia, tämmöisiä oireita voi hoitaa ihan selkeästi ja nääkään ei taas estä sitä jatkorokottamista. Jos me puhutaan jääkkäkouristurokotteesta, niin siitä meillä on ihan omat spesiaaliohjeet sitten tämmöisen laajan paikallisreaktion jälkeisestä rokottamisesta. Jälleen siellä meidän rokottaminen verkkosivulla. Ja sitten tämmöiset viivelläkään ilmaantuneet oireet, paikalliset oireet, ei estä sitä jatkorokottamista. Ja muita tämmöisiä tavanomaisia tietysti, että minkä tahansa rokotuksen jälkeen voi ilmetä näitä ohimeneviä yleisoireita, samoin kuin immuunsumukkeiden suurenemista. Näissä jälleen kerran, että vaikka kuumereaktioiden niin kuin asianmukainen hoitaminen on tärkeää, ja nämähän ei estä jatkorokottamista.
Eli se tavallaan niin kuin sitten tämmöinen ammattilaisen ammattitaito, kun tuntee ne rokotteet ja erityisominaisuudet, tuntee ne koostumukset ja antoreitit, annostelut, kaikki tällaiset mahdollisten tehosteiden ominaisuudet, niin ja nämä haittavaikutusten sekä harvinaiset ja haittavaikutusriskit, niin silloin on mahdollisuus niin kuin sitten sitä asiakasta hyvin ohjata. No mitä sitten kertoisitte isällä tai äidille? Tapahtuu näin, että on tämmöinen erityinen tilanne ollut 4 tuntia ensimmäisestä DTAP, IPV, HIP, eli viitosrokotteesta. Siellä on 1, 2, 3, 4. Kerron kaiken yllä mainitun. Oli tämä viimeinen. Uskaltaako joku salista arvata? Olisiko tämmöinen reaktio tuttu? Tässä pitäisi kerrota kaikki ne vastaukset 1, 2, 3, eli kaikki olivat siinä oikein. Että meillä on tämmöinen harvinainen haittavaikutus HHE, mitä raportoidaan pienillä lapsilla, joka on tämmöinen vähän niin kuin pyörtymisen kaltainen tila, sen syntymekanismi on vähän avoin, mutta se on vasomotorinen reaktio, ja tämäkään ei jälleen estä sitä jatkorokotusta. Mutta sen voi erehdyttävästi sekoittaa tähän harvinaiseen, aitoon, vakavaan haittavaikutukseen ja anafylaktiseen reaktioon. Ja sehän on siis vakava välitön reaktio. Se voidaan sekoittaa just vaikka tähän HHE tai discolored leg reaktioon. Siitä voi lukea sieltä meidän haittavaikutussivulta, haittavaikutusosiosta tuosta discolored leg reaktiosta, jos siis ei ole tuttu. Tästä anafylaktisesta reaktiosta, niin se on erittäin harvinainen, vähän riippuen nyt mistä rokotteesta me puhutaan. Se ilmaantuu yleensä nopeasti, vartitunnin kuluessa rokotuksesta harvinaan tunnin jälkeen. Siellä ei yleensä ole valmista tämmöistä mitään IgE-välitteistä allergiataustalla, että sehän voi käynnistyä muilla tämmöisillä immunologisilla mekanismeilla. Ja jos se reaktio, mitä sä epäilet anafylaksiaksi, ehtii hävitä ennen kuin sä ehditään tarrelle, niin ei ole kyseessä sitten ollut anafylaksia. Paljon tapahtuu sitä, että tehdään semmoista, että ajatellaan, että joku on asian anafylaksia, ja sitten se ei olekaan. Ja sen takia mä oon näihin muutamiin slaideihin nyt niin kuin laittanut tämmöisiä ihan peruspalikoita tästä, että mikä nyt sitten voisi oikeasti olla anafylaksiaa. Ja sitten niitä oireita täytyy olla yleensä aina vähintään kahdella alueella, elinalueella, ennen kuin sitä niin kuin lähdetään ajattelemaan, että se on anafylaksiaa. Hoitamattona nämä toki ovat vaarallinen tämä tila, että sitä täytyy kyllä ehdottomasti hoitaa. Ja tähän on kerätty tähän seuraavaan slaidiin näitä iho- ja limakalvo-oireita, ja niiden kanssa yleensä sitten kun se oma niin kuin etenee, niin sitten tulee niitä mukaan niitä hengitystieoireita, ja sitten se asia etenee. Että kyllä se hoitaa täytyy. Ja sen takia aina kaikkialla varaudutaan tähän hoitamiseen, että injektiot ei vaikka anneta siellä kotona tai jossain kotisairaanhoidossa tai muualla kierretään siellä asiakkaiden kotona. Aina on se adrenaliinivalmius olemassa ja tarvittaisiin nämä muut lääkkeet. Lähetetään mielellä aina seurantaan, sillä tämmöinen bifaasinen kulku on mahdollista ja oireet voi uusia. No, anafylaktisesta reaktiosta voi sanoa, että sen aiheuttanut rokote, että ei pääsääntöisesti enää anneta, mutta poikkeuksen tekee kurkkumat ja jäykkäkouristusteho, että jäykkäkouristukselta suojautuminen on ja vain ja ainoastaan rokotteiden varassa. Ja kyllä me pyrimme sitten rokottamaan tällaiset henkilöt, kun vasta-ainetasot putoavat alle suojavan tason. Sitten vaan tehdään se korotetun rokotusturvallisuuden puitteissa. No sitten mitä tehdään, jos on niitä oireita rokottamisen jälkeen? Eli siinä arvioidaan tapahtuma. Jos on oireet vielä jäljellä, annetaan hoito-ohjeita, tehdään päätös jatkorokottamisesta ja sitten mietitään, että tarviiko tehdä se ilmoitusepäilystä tai todetusta haittavaikutuksesta. Ja sitten kun te arvioitte tapahtumaa, niin se on hirveän tärkeää kysyä, että mitä, missä, milloin. Et vähän niin kuin kartoittaa sitä, että mitä on tapahtunut, missä, millä aikavälillä rokottamisesta. No on semmoisia tärkeitä asioita. Selvitetään kestoa, oireiden kestoa, tarvittua hoitoa, monesko rokoteannos oli kyseessä, oliko niille mitään muuta mahdollista selitystä sille oireille. Arvioidaan vähän sitä sit siinä samalla, että liittyykö se nyt siihen rokotteeseen tai ei, onko se tämmöinen odotettavissa oleva tai joku ihan odottamaton juttu, onko se vakava luonteelta tai ei vakava, tai vaan tämmöinen pistotapahtumaan liittyvä reaktio. Sitten hoidetaan tosiaan sen oireen mukaan, mikäli niitä oireita on jäljellä, annetaan hoito-ohjeet. Ja tässähän oli nyt kerrattuna tämä paikallisreaktion hoito, kuumeen hoito ja ihottuman hoito. Ja sitten pitää osata erottaa ne tilanteet, jos tarvitaan sitä välitöntä kiireellistä jatkohoitoa tai seurantaa, tai sitten joissa tilanteessa pitääkö jotain asiaa selvittää sitten jollain jatkotutkimuksella. Ja sitten jatkorokotuspäätöksessä oikeastaan tehdään vaan se riskin arviointi, että lähinnä mietitään sitä, että onko joku muu syy todennäköisempi, jos jotain on. Estääkö se tapahtumaan sen jatkorokottamisen oikeasti todella? Verrataan niitä hyötyjä ja haittoja, että joskus on ihan hirvittävän tärkeää jatkaa joku rokotussarja loppuun, vaikka mitä olisi vähän niin kuin tapahtunut. Ja sitten vaan nostetaan tarvittaessa sitä rokotusturvallisuutta. Et huomioidaan aina se rokotettavan terveydentila ja perussairaudet ja tosiaan mietitään sitä, että minkälaisessa tilanteessa on hyvä ja turvallista rokottaa. Ja esimerkiksi jos on joku perustauti, niin hyvässä vaiheessa rokottaminen on aina hyvä päätös.
Ja se on se jatkorokotuspäätös muutenkin aina rokote- ja tapahtumakohjana, että jonkun toisen rokotteen aiheuttama juttu ei välttämättä sitä toisen rokotteen antamista ollenkaan. Sitten harkitaan huolella, ettei mikään tärkeä rokotesarja jää perusteettomasti kesken. Ja niin kuin mä sanoin, niin pääsääntöisesti jatkorokotukset voi yleensä antaa normaalisti, että oli nyt tapahtunut, mitä oli tapahtunutkin, tai tuli joku reaktio tai haittavaikutus. Ja niin kuin sanoin, niin se rokotusturvallisuustason nostaminen on aina se yksi keino. Sitten jatkorokotuksissa on hyvin tärkeää, että sille on sille se selvitetty sille myös sille rokotettavalle, että mistä siinä olisi kyse. Ja se tehdään aina paikallisesti ja lääkäri on vastuussa näistä päätöksistä. Sitten se oman ammattitaidon ylläpito on ihan hirmuisen tärkeää. Ja sitten tehdään tarvittaessa se ilmoitus. Ja nyt on sitten oikeastaan tämä tämmöinen pieni asia tästä, että rokotusten haittavaikutusseurannan muutos on tulossa. Ja meillähän tällä hetkellä tartuntatautilain mukaan niin terveydenhuollon ammattihenkilön on ilmoitettava ne tietonsa tulleet rokotteen todetut tai epäilyt haittavaikutukset. Ja erityisen tärkeää totta kai on ilmoittaa vakavista ja odottamattomista. No mikä on vakava haittavaikutus? No se on haittatapahtuma, jossa epäillään syy-yhteyttä, nimenomaan syy-yhteyttä rokottamiseen, joka on uhannut henkeä tai johtanut kuolemaan, johtanut sairaalahoitoon, sairaalahoidon pitkittymiseen, johtanut tämmöiseen pysyvään toimintakyvyttömyyteen tai tämmöisiin asioihin, synnynnäinen epämuodostuma asia. Ja sitten kyllä eteenpäin raportoinnissa käytetään myös muuta tämmöistä lääketieteellisesti merkittävää tapahtumaluokittelua, mutta tärkeintä on sitten myös miettiä niitä odottamattomia, että tämä on ehkä semmoinen vaikea paikka, että odottamatonta on vaikea ilmoittaa, eikö niin, että jos joku ei osaa jotain odottaa tai ajatella, että voisiko täällä olla joku yhteys, niin niitä ei sitten välttämättä ilmoitella. Ja sitten tässä tavallaan se, että jos joku oire poikkeaa merkittävästä laadulta tai voimakkuudeltaan valmistajayhteenvedossa mainitusta, niin sitten olisi hyvä ilmoittaa. Ja tämmöisiä ilmoittamista puoltavia asioita on just tämmöisiä, että jos on ihan uusi, vähän aikaa markkinoilla ollut valmiste ja sitten halutaan niin kuin vähän tehostaa sitä seurantaa, tämmöistä passiivista seurantaa, niin kannattaisi ilmoitella niistä. Tai sitten joku esiintymistiheys jollain tietyllä haittavaikutuksella näyttäisi lisääntyvän. Tai on joku uusi kohderyhmä, laaja kohderyhmä, mille rokotetta ekaa kertaa käytetään, että, tai herää joku epäilys eräkohtaisesta ongelmasta. No sitten ei ole sitten tarpeen välttämättä ilmoittaa aina niitä ihan tavanomaisia, että nämähän on jo sitten usein nähty siellä ennen kuin rokote tulee markkinoille, niin olevissa tutkimuksissa jo, että tiedetään, että tämmöisiä ilmenee jollain tietyllä määrällä. Ja sitten tämä ilmoituksiin perustuva passiivinen haittavaikutusseuranta, niin siinä on niitä omia ongelmiansa, että nimenomaan nämä odottamattomat ja erittäin harvinaiset asiat. Ja kun ne ilmoitukset on hyvin erilaatuisia, sinne ilmoitetaan vain tuntematon osa, ja, niin ei täältä voida niin kuin ilmoitusten määrästä, niin kuin, joka vaikuttaa vaikka rokotteen yleisyys, valmisteen uutuus, joku julkisuus, kohut, niin näiden perusteella ei voida laskea haittojen yleisyyttä eikä vertailla eri valmisteiden turvallisuutta keskenään. Tämä passiivinen seuranta pyrkii turvallisuussignaalien havaitsemiseen, eli yritetään poimia sieltä massasta ja kohinasta jotakin isojen myllyjen pyöriessä, että mitä pitääkö jotain tutkia lisää. Ja tätä tavallaan haittatasapainoahan tehdään ihan koko aika tämmöistä viranomaistoimintana myös, ja haittavaikutusrekisterit on siis osa sitä turvallisuusseurantaa. Mehän ylläpidetään THL tällä hetkellä haittavaikutusrekisteri, mutta me lähetämme kaikista ilmoituksista tiedot Fimealle, ja Fimea on se oikeasti se täällä Suomen maassa se lääkevalvontaviranomainen, jolla on se raportointivelvollisuus eteenpäin näiden steppien mukaan, ja myös täällä EMAn puolella pyörii isot myllyt niin sanotusti. Ja koko tämä passiivinen seuranta muuttuu sitten Fimealle tässä, kun se tulee ajankohtaiseksi, me tiedotetaan. Mutta tämä vaatii sen, että se tartuntatautilainsäädäntö muuttuu. Tieto kulkee kuitenkin edelleenkin meidän ja Fimean välillä. Et ei hätää, jos sit joku ilmoitus tulevaisuudessa menee väärään taloon, niin kyllä me ohjaamme sen Fimealle sitten. Ja jos havaitaan sitten jotain signaalia, niin myös THL arvioi ja tarvittaessa suunnittelee sitten tutkimuksia. Ja me keskitytään sitten jatkossa tämmöiseen ihan aktiiviseen seurantaan. Et me seurataan tutkimustuloksia maailmalla, me seurataan, tehdään omaa tämmöistä rekisteritutkimustyötä ja käytetään sitten näitä tietoja rokotusohjelmaan kehittämisessä ja ylläpidetään sitä tutkittuun tietoon perustuvaa luottamusta rokotuksiin. Ja tässä on nyt yksi esimerkki, ja tämä on nyt ihan tuoretta tietoa, tätä itse asiassa on vielä meidän verkkosivullakaan, tulee kyllä kohta sinne, niin tämmöiseen rokotusturvallisuuteen liittyvästä THL-rekisteritutkimuksesta, että me on tuossa tehty tämmöinen suolentuppeumatta rotavirusrokotustutkimus täällä Suomessa, eli kun rotavirusrokote otettiin ohjelmaan syksyllä 2009, niin on siis katsottu tämmöisestä HILMO-aineistosta, eli sairaaloiden tämmöistä ilmoitusrekisteristä, mistä saadaan katsottua tämmöisiä diagnooseja, niin katsottu täällä vihreä käyrä on siis se, mikä on rokotusohjelman ottamisen jälkeinen tilanne. Sitten meillä on semmoinen transitioperiodi tuossa ruskealla käyrällä, eli meillä oli vaihe, että rotavirusrokotteet ei ollut vielä ohjelmassa, mutta niitä jo käytettiin Suomessa, ja sitten meillä on se aika,
aika sinisellä, joka on ennen mitään, että kun meillä ei ole mitään rotavirusrokotteita täällä missään käytössä täällä Suomen maassa. Ja nyt äkkisiltään, kun tätä katsoisi, niin näyttäisi siltä, että mitä, että tuolla nyt olisi niin tämmöisiä mahdollisesti tämmöistä jotain piikkiä näkyvissä suolentuppeuman diagnooseissa. Mutta sitten kun sitä vähän perattiin lisää ja katsottiin tietyillä riski-ikkunoilla ja riskiajoilla, mä en nyt mene sen tarkemmin, tähän toi on luettavissa koko tutkimus niitä, joita se kiinnostaa, niin netistä niin ihan vapaasti, niin täällä tavallaan on vihreällä palkilla nyt, katsottiin vähän, miten ne ajoittuu rokoteannosten jälkeen, kakkos- ja kolmosteannosten jälkeen, nämä menee ihan hajanaisesti tänne, tästä enää mitään. No nyt jos sitten oikein tarkkaan katsoo, niin ykköstä voisi niin pikkasen katsoa, että ykkösannoksen jälkeen, niin siellä jotain ehkä pientä kasautumaa olisi tuolla 10, sanotaan, että ehkä enemmän vielä tuosta painottuu tuonne 10, 14, 15 vuorokautta rokottamiseen sille aikavälille. Mutta se on aika myöhään siihen nähden, mitä kansainvälisesti pientä jotain mahdollista riskilisää on nähty, kun se on nähty siellä niin viikkorokottamisen jälkeen ja ensimmäisessä annoksessa. Annoksen jälkeen. Ja nyt kun tätä sitten tavallaan niin kuin perattiin sitä hommaa, niin on ihan hirveän tärkeää, että tavallaan niin kuin, kun tehdään niitä ja katsotaan, niin että me katsotaan kokonaisuudessa se asia. Et mehän oltiin annettu ohjeita, että pitää herkemmin viedä lapsi sairaalaan tai lääkäriin, jos tulee jotain raflavia vatsaoireita rokottamisen jälkeen. Ja näin tässä on just käyty. On viety niitä lapsia enemmän sinne ne poliklinikoille ja käymään siellä. Ne saa diagnooseja ja sitten kun sitä tavallaan niin kuin perataan, niin sitten sieltä ne valtaosa niistä, mitkä vaikka näkyisi siellä Hilmo-rekisterissä diagnoosina intussepti, ne ei olekaan sitten ollut sitten siellä. Että osa tavallaan niin kuin tippuu heti niistä pois. Eli oikeastaan tämän tutkimuksen lopputulema on se, että on aika epävarmaa, että liittyykö rokotuksiin sitten Suomessa itse asiassa lisääntä riskiä ollenkaan, kun meillä ei ole semmoisia altistavia tekijöitä, niin kuin, jotka altistaisi muuten sille suolentuppeumalle siellä niin kuin lisänä. Ja meillä muutenkin on suolentuppeuman niin kuin insidenssi, että se tavallaan se esiintyvyys on ihan hirmuisen matala muutenkin. Ja 4 vuoden kuluessa me ollaan todettu siis vain 1 tapaus viikon kuluessa ensimmäisestä rotavirusrokoteannoksesta ja 2 viikon sisään yhteensä koko aikana vain 4 tapausta. Ja aineistoa voidaan niin kuin katsoa poissulkevan tämmöiset suuremmat riskit kuin 1 lisätapaus per tämmöinen, tämä on nyt se luottamusvälin alaraja laitettu tähän. Tämän käytännössä katsoista tarkoittaa, että se olisi ehkä maksimissaan 1 tai ehkä maksimissaan 1 tapaus vuodessa tai maksimissaan 1 tapaus puolessa toista vuodessa 1 lisätapaus suolentuppeumaa, kun me rokotamme hyvällä rokotuskattavuusprosentilla täällä Suomessa lapsia. Nämä luottamusvälit on hyvin laajat, on edelleen ihan mahdollista, että mitä riskiä edes olettaa Suomen maassa. Että nämä tapaukset on vain sattumanvaraisia. Ja nämä tulee tosiaan pikkasen liian myöhään niin kuin siihen nähden, että ne olisi ihan sitten rokotuksen jälkeen. Mutta tämmöistä me tehdään, eli hyödyt haitat puntarissa aina jatkuvasti ja kaikkea seurataan. Ja tämä on juuri sitä aktiivista seurantaa, sitä turvallisuuden seurantaa, mihin THL tulee jatkossa keskittymään. Näin. No niin, mä olen käyttänyt oman aikani ja olen pikkasen ehkä ylittänyt, mutta oli paljon asiaa. Ja kysyn, oliko siellä netin kautta mitään, meillä on hiljaista eetterissä, ja onko salissa mitään vai päästetäänkö me tuo Niina heti jylläämään ja mylläämään tämän viimeisen session kanssa, kun kaikilla jalka kuopsuttaa lähtö kuminoissa.